sorry. We got a ticket, but we have to clean the room. Odotan vähän. Täällä on kaikki nämä äänitehostajat. Nyt saatiin huone, niin katsotaan millainen tää on. Mä oon ekaa kertaa nyt tässä hotellissa, mutta mä oon kuullut tosi paljon hyvää. Vitsi, tää on hienoa! Kato, kuin hienoa! Wow. Oi, tossa näkyy toi uimallas, hei suoraan. The famous pool. Oikeesti, mut no, ihan sika hyvä mennä pitkään aikaa syönyt näitä. Onko Suomessa tätä samaa bussia? Niin siis Matador. Tää on paras tää pehmeä. Matador Dark. Ei taida kuule olla. Mm. Ei nyt saata, nyt mä oon hiljaa. Mä kyllä laitan tän klipin sinne. Hello ja tervetuloa pitkästä aikaa uuteen vlogiin. Niin kuin näette ehkä noista edellisistä klipeistä, niin me ollaan tällä hetkellä Tanskassa. Köpiksessä ja just äsken tsekattiin sisään tänne Villa Copenhageniin, jossa mä en ole koskaan aikaisemmin ollut, mutta mähän joskus joulukuussa, kun mun kaveri oli täällä työmatkalla, sanoin sille, että hitto, että mä oon nyt nähnyt niin monelta hienoja niin kuin kuvia täältä ja ne on sanonut, että on tosi kiva, että nyt mä manifestoin itselleni ensi vuodelle, että mä tuun tänne. Ja kirjaimellisesti tyyli 2 tai 3 päivää myöhemmin mulle tuli sähköposti, jossa oli kutsu L'Orealin ex Vogue Scandinavian tapahtumaan ja yöpyminen Villa Copenhagenissa. Joten nyt me ollaan täällä. Onko sulla niin, ettei näy hyvä? Katon, ettei kun mä sit voi hirveästi editoida Anninan kanssa. Ihan super ihanaa ja mä yritän nytten ottaa teidät mukaan sille useammalle päivälle, ehtii kuvaa kaikkea, koska mun elämä Suomessa on tällä hetkellä niin tylsää, että sieltä mä en voi kuvata mitään, niin nyt kerrankin, kun tapahtuu jotain, niin otan teidät messiin. Oikeesti, mä oon niin stressaantunut. Kello on nyt 17.10 ja oltiin just tässä alkamassa laittautuu, Anina meni just suihkuun, ja niin tyypillistä. Mä tiedän, että tällaisesta ei välttämättä kannata puhua, koska ihmiset on silleen, että joo, että on jo hieno olla reissulla, niin mistään ei saisi ikinä valittaa. Mutta siis mä harmittaa tosi paljon, kun mä olin tehnyt niin kun vaatelainatilauksen yhden tämmöisen brändin kanssa. Ja mä olin ennen näitä muotiviikkoja ihan sika pitkään just kontaktoinut erilaisia suunnittelijoita ja yrityksiä tälleen, että mä saisin nyt kerrankin oikeasti silleen kivasti suunnitellut asut, koska niin kuin ehkä jotkut teistä tietää, mulla on viime aikoina, aina kun mä oon ollut jostain kivassa eventissä, niin mulla on mennyt niin viime tippaan kaikki, ja sit mä oon joutunut laittaa joku vanhan kämmäsen nellin rääsyn päälle, ja et ei ole ollut semmoinen niin kuin kiva fiilis, että jes, nyt on niin kuin onnistunut outfitti ja näin, ja sit muotiviikot on kuitenkin muotiviikot, niin sit siellä olisi niin kuin kiva, että pystyy vähän niin kuin laittaa jotain spessumpaa, erikoisempaa ja näin, niin mä olin tilannut niin kivoja kaikkia juttuja, ja olin niin kuin laskenut sen varaan, että kun mun pitää saada ne, sit mun laukus mahtuu takaisin Suomeen paluumatkalla, niin mä en ollut pakannut nytten tänne mukaan mitään järkeviä kenkiä, mitään järkeviä takkeja sun muuta, koska mulla oltiin sanottu, että sen paketin pitäisi olla täällä hotellilla, kun mä tuun, kun se oli kuitenkin tilattu jo niin kuin viime maanantaina, ja tää niiden varasto on täällä Köpiksessä tai niin kuin Tanskassa, niin sit nyt perus sunnuntai-ilta, ei oo mitään pakettia tuolla, mulla ei ole mitään asua illaksi, kukaan ei vastaa, kun on sunnuntai, ja mulla tulee nyt niin kuin hermo romahdus tässä, koska se on niin kuin niin harmi, kun niin kuin aina menee jotenkin sit jotain aina plörinäksi näissä jutuissa. Ja näitä on siis ihan erillinen asia, minkä mä itse olin nyt tähän järkännyt, että ei ole tekemistä niin kuin todellakaan tämän L'Orealin muun kanssa, mutta että mulla on yleensä, kun kaikki on niin upeita ja kaikilla on niin hienot vaatteet ja kaikilla on kunnon merkkijutut ja näin, niin se on aina muutenkin sellainen kunnon
niin kuin olo, että mä oon se underdog, niin nyt olisi voinut olla mahis, että olisi ollut niin kuin hyvä fiilis. Ja itse varmaan fiilis, mutta sitten tässä nyt mä yritän katsoa, että jos mä ehtisin juosta johonkin Zaraan ostaa kengät, joka on niin kuin viimeinen asia, mitä mä haluan tehdä, ostaa vaan paniikissa jotain, niin kuin, mitä ei tarvitsisi, koska mulla olisi ollut kotona sitten, mä olisin voinut kotoa ottaa. No niin, vähän jännitystä elämään. Mun pitäisi 45 minuutin päästä olla valmiina aulassa. Ja mä päätin lähteä etsiä, jos mikään kauppa olisi auki, että mä saisin ostettua niin kuin edes jotkut kengät, koska mulla kirjaimellisesti ei ole mukana muut kuin uggit ja mun lenkkarit. Ja tää on niin kuin gaala. Ja tässä gaalassa on Janni Dehlers ja kaikki muut Ruotsin isoimmat, upeimmat. Vaikuttaa, että tälleen niin en todellakaan halua mennä sinne silleen uggeilla ja mekolla. Niin ei tässä ollut oikein muuta vaihtoehtoa. Ja mä paljon mieluummin menen vaikka silleen tälle mun aamun ällöillä meikeillä, en tee mitään tukalle kuin se, että mulla on uggit jalassa. Niin sain nyt juostua tonne keskustaan ja tuossa näkyy meidän hotelli, niin mä oon just siinä. Että nyt toivottavasti nää kaikki istuu ja näin, koska en tietenkään ehtinyt sovittaa. Ja sit voin painaa unstress moodia ja niin kuin nauttii tästä tilasta. Mut joo. Tällaista voi olla ja aika useinkin on. Aina kaikista niin kuin työreissuissa, että asiat ei mene ihan putkeen ja siihen pitää olla varautunut. Ei, hitto, mä painan vahingossa kassilla väärää. Oikeesti, ai saa, oh my god, mä tyyliin näyn alasti tosta lossista. Miks mun pitäis yrittää tehdä mitään steady clippejä? Kun tää ei kyllä kauhean hyviä. Sori. Okei, no nyt tuli just hyvä biisi, mä oon laittamassa mä puhun vlogikameralle sitten. Niin, Aninalla on omat biisit tuolla puolella, ja mä laitan nyt omat biisit tältä puolelta. 30 minsaa niin pitää olla alakerrassa, mutta nyt vaikuttaa ihan lupaavalta, koska mä tosiaan meikkaan mun meikkipohjan päälle, jonka mä tein aamulla. Niin, mun pitäis ehtiä vähän Saltburn musaa, niin kyllä tää ihmeitä saatiin aikaan ja nyt ollaan valmiita. Mä katson, jos mä voin näyttää jossain vähän paremmin tän luukin, koska tässä on vaan kaaosta nyt joka paikassa. Mutta nyt mennään. Onko me avaimet? Ei. No niin. Hirveä valo. Vihdoin päästään. Nauttii killasta. Kol. Ihan sika hyvää. Really good. Thank you so much. There's some kind of special flavor? No, but all the alcohol in it is 100% Danish. Ah, so okay, so it's the Danish flavor. So we don't... Mä luulen, että me mennään kaikki samalla bussilla, mutta tässä on silleen 15 000 ihmistä, niin en tiedä kuinka kauan kestää, että päästään liikkumaan. Okei, wow, nyt tultiin just tänne. Ja siis kattokaa, kuinka hieno tää lokaatio on. Ihan sikamaken näköistä. Mä voisin tuli tanssiin.
Mä otin äsken tuolla alhaalla otettiin joku tämmönen hidastettu video. Ja täällä on joku yllätysesiintyjä kans. Niin joo. Ihan super otettu olo, että saa olla tällaisessa. Thank you so much, and thank you for this wonderful setup. I can't imagine. No niin, nyt täällä yritetään just saada hissi toimii. Kello on 23:26 ja tultiin just tuolta eventistä. Oli oikeesti ihan super ihanasti järjestetty ja niin kivat juhlat, mutta onneksi ei ollut kauhean myöhäinen ilta, niin päästään ajoissa nyt tähän ja tehdään vähän, tai käydään läpi kaikki kuvia, laitetaan storit tuolta ja sitten ajoissa nukkuu. Ja huomenna mä toivon, että mä jaksan herää silleen, että mä ehtisin käydä, kun täällä on tommonen superhieno uima-allas homma, niin että kävis sitten siellä aamupalan jälkeen. Mä pulahtamassa. Ja onneksi mä olin niin fiksu, että mä ostin lisää karkkia. Eli söin yhden pussin päivällä ja nyt syön toisen pussin, niin life is good. Oi. Kaksi elämän isoita vitsaa. Jep. Niin, itse asiassa ne oli ihan sika hyvät kyllä nämä korot, mitkä mä ostin. Niin kyllä ehkä kestää. Joo, ne oli mukavat. Näissä koroissa tehty. Joo, siis herranjumala. Silleen hirtti mun nilkan lopulta. Jep. Ja tavallaan se sattu istuessa, kun se koko ajan vaan silleen hierti. Jep. Siis se on silleen hyvä, kun on niin pitkä, että ei edes voi käyttää noin korkeat korkoja. Koska mähän aina valitan, että minikorkoja on ihan turhat. Jep. Ja mulla on vähän niin kaksi state of mindia. Niin. Joko mä tuun mun ugeissa, tai sit mä laitan. Huomenta. Oh my god, kattokaa kui ihana auringonpaiste. Hän on varmaan, onks toi meidän porukasta kiiraa, joka on tuolla uimassa. Ainakin höyryy toi vesi, niin sen pitäisi olla lämmintä. Oh my god, kattokaa mitä pullia täällä on. Mä otan täällä heti pannariin aamupalaksi. Ja hyvä, rajakkojari pois. Joo, mä haetan ketsiinen. Mä oon tänne takapäin. Ilman zoomia vai zoomi? Kato mikä on paras. Mä sanoisin, että kokeillaan kakkosen zoomilla. Huomenta uuteen päivään. Tässä just ollaan pakattu valmiiksi. Käytiin käytiin aamupalalla ja sitten tässä huoneessa vähän työjuttuja läpi, vastattiin meileihin ja sellaista. Ja mä olisin halunnut mennä uimaan tonne altaalle, mutta ne sulki ton altaan just sen jälkeen, kun tultiin aamupalalta. Niin nyt kysytään tossa respassa vielä, että mikä homma siinä on, että jos me voitais tulla niinku tyli tänne illalla sit vaan erikseen vieras vaahan, kun me ei ehitty tänään. Nyt just suljetaan laukut ja tsekataan ulos ja vaihdetaan toiseen hotelliin, jonka mä oon varannut meille sitten lopuksi reissuks. Siis mun piti 3 kertaa pakkaa uudestaan mun iso laukku, että mä sain sen kiinni. Mutta tässä näette nyt päivän asua. Takki Ginasta. Nää on aivan sika upeat ja mukavat ja tarpeeksi pitkät nämä housut. Ja siis nää on mangosta. Ei oikeasti uskois, kun katsoo tätä materiaalia. Alla Nans on tämmönen kauluri. Tää on niin hyvä lifehacki, kun esim. Tuolla on oikeasti aika kuuma nyt, niin jos mulla olisi kunnon neule alla, niin varmaan tulisi liian hiki, niin sit mulla on vaan toppi ja tää, niin sit saa kuitenkin tähän kaula-aukkoon tämmösen kivan efektin, että olisi neula alla. New Balancen kengät. Ja sitten nää nyt kuulu asuu, mutta sattumoisin.
koska tyylini on tylsä beige, niin mun kaikki muutkin laukut sopii aina mun asuihin. Joo, nyt tsekataan ulos. Pitkällä ollaan päästy. Mä sain neuvoteltua, vaikka me tsekattiin ulos, että mä pääsen käyttää vielä tätä uima-allasta, koska tämähän on niinku the whole point, miksi tässä hotellissa haluaisi yöpyä. Ja tää on hauska, koska meidän huone oli siis tossa, niin me nähtiin suoraan tähän altaalle aamulla, kun kaikki muut uiskenteli. Toivottavasti tää on nyt tarpeeksi lämmintä. Oh! No ei tää nyt niin... Tää on just tämmöstä, että tulee kylmä 2 minuutin päästä lämpöstä. Mut pystyn varmasti kuitenkin mennä uimaan. Okei, ei tää on niin kylmä kuin mä ajattelin. Kädellä kun kokeilin, niin olen yksin. Oikeesti! Mä oon viimeis ollut uimaan taas varmaan viime toukokuussa. Okei, mä näytän nämä sauna- ja suihkutilat, jos joku on kiinnostunut kans yöpyy täällä. Täällä on nyt muita, niin siksi mä voin kuvaa. Tuolla oli tollaista vettä. Ja sitten tässä sauna. Mä oon vähän yllättynyt, että on ehkä pikkasen tälleen vanhanaikainen. Kun tää on muuten niin hieno ja myös aika kallis hotelli. Mutta ihanaa. Oikeesti, että mä ehdin pikkasen nyt rentoutuu tässä. Ja uinti on niin hyvää treeniä, se on ihan super hauskaa myös, mut ei vaan tuu silleen tosta noin ehkä mieleen mennä Vuosaaren uimahalliin Suomessa huiskentelee, niin tää oli kyllä hyvä tämmönen treeni. Ja sit mä tein pikkasen puhelimella tossa editointihommia samalla, niin nyt mennään aulaan hakemaan meidän kamat. Ja itse asiassa mä sain just viestin, että se mun paketti, jonka piti tulla aikaisemmin, tuli tänään, joten ainakin nyt ehkä silleen loppureissuksi. Mä saan niitä vaatteita, mitä mä ajattelin, mutta mä en ole vielä ihan varma, jos siellä on kaikki tuotteet, koska osa niistä oli low in stock, kun mä laitoin niille ne linkit. Niin toivotaan, mutta nyt haetaan paketti ja kamat ja sit mennään tsekkaa sisään tohon meidän seuraavaan hotelliin. No niin, nyt ollaan tsekattu tänne meidän seuraavan hotelliin sisään. Ollaan makoiltu tässä aika kauan, keräyty vähän energiaa ja nyt vaihdettiin just vaatteet ja lähdetään dinnerille. Anina on varannut jonkun tosi kivan ravintolaan, missä mä en ole ollut aikaisemmin, niin ihan superkivaa. Kuulemma tää on niin kuin the it paikka, missä kaikki coolit ihmiset käy, joten ehkä mustakin tulee nytten kuuli. Jep, no eihän mä ollakaan nähty. Jep. Mä en ole aina vaan sille joutan meihinkin. Oh my god, nyt tuli. Siis nää on mun lemppari oliivei. Tällaiset mattaset oliivit on niin paljon parempia kuin sellaiset normit. Tää kaikki ruoka näyttää niin hyvältä. Täällä jotain tämmösiä tryffelipalleroita. Laitoitko tän kokonaisuutta? Ihan sika hyvä. Round 2. Nyt otettiin salaattia ja sitten tällaista ihan sika hyvän näköistä leipää. Voit se vähän kääntää, että sieltä näkee sen vihreän. Joo. Niin hyvää. Oho, oota, tää kuva jotain ihan pehelletti. No niin. Wow. Wow, wow, wow. We're going to Row Bar. Everybody's going there as a startup fresh or something? There's an event. Oh, yeah. Okay. You had someone else as well? Really? Not today. Yesterday, I think I had. Ah, okay. But I got one tour, but I can't get her off. Okay. Huomenta. Kello on tällä hetkellä 9.08. Mä oon matkalla The Ordinaryin tämmöseen eventtiin, Row Bariin. Mä en oo ikinä ennen ollut siellä oikeesti. Mä oon ollut köpiksessä tyyli kerran tälleen aikuisiellä. Ja silloin me oltiin mun lukiokavereitten kanssa. Ja me ei kierretty niinku ihan hirveästi tällaisia niinku trendi-influ-paikkoja. Niin tää on tosi kiva, että pääsee nyt näkee vähän enemmän niinku mestoi täältä näin. Ja oikeesti
Mä nukuin 5 tuntia, koska mun piti eilen illalla vielä editoida kaikkea ja tänään määräsin joskus 7. Mut se on yllättävää, miten vähän sit kuitenkin väsyttää, kun on kaikkea tämmöstä niinku kivaa ohjelmaa, että jotenkin ehkä se adrenaliini sitten auttaa siinä vähän. Mut tänään täällä on vähän tämmönen harmaampi sää. Meillä on ollut tosi hyvä tuuri sään kanssa nyt 2 ekaa päivää. Anniinakin sanoi, että se ei ole ikinä ollut köpiksessä niin, että täällä olisi paistanut aurinko. Niin tänään on tällaista vähän pilvistä ja sumusta, mutta ei haittaa. Mä itse asiassa jossain niin kuin kuvissa näin, niin tykkään enemmän semmosesta vähän hämmisestä vibasta. Ja oikeasti mun pitää näyttää teille paremmin mun asu, mutta mulla on niin magee tämmönen hopea laukku. Tällaiselta brändiltä kuin Nyno. Ja sitten rotaten tämmöset ihan sikaupeet hopeiset housut, jotka on tarpeeksi pitkät. Mut joo, ensin toi The Ordinaryn eventti ja sen jälkeen Rolf Ekrutin näytös. Morning! Good morning and welcome! Hi, thank you! Hello! Okay, we just arrived and thank you so much to these girls for saving me because it was so hard to get a taxi. Now let's see the fashion show. No niin. No voidaan ottaa, jos me ehitää. Okei, nyt päästiin tänne näytöspaikkaan. Sika kivaa nyt nähdä Rolfin mallistoa ensimmäistä kertaa. Täällä mä en ole niin paljon tutustunut sen brändiin, mutta ihana tukea suomalaista. Ja mielenkiintoista, että silloin siis sama sukunimi kuin mulla, vaikka me ei ole mitenkään sukua. Sisällä. Toisella puolella. Okei. Okay. Mä oon takas täällä hotellilla. Anniina lähti just ostamaan yhteen yhteistyöhön muutamia tarvikkeita ja skauttaa lokaation yhtiin kuviin, mitä otetaan kohta. Mulla tulee 14.30 Mäkiltä meikkaa ja me tehdään luukki tähän asuun tai niinku tähän kuvaushommaan, jossa mulla on itse asiassa Anni Ruutin supermakee tämmönen mekko. Ja lifehack. Okei, tää menee nyt ihan huuruun, mutta siis meillä ei ollut täällä silitysrautaa, johon saa laitettua vettä, että sillä olisi voinut höyryttää. Niin mä laitoin hetkeksi suihkun nyt lämpimälle päälle ja tänne henkarille vaatteita, joiden tarvii niinku suoristua. Niin tää on ihan hyvä häksi. Mä tässä just käyn läpi kaikki kuvia, mitä ollaan otettu. Mä siirsin kameralta tänne puhelimeen. Mä en tiedä, näettekö te mitään. Tuli ihan sikamageita oikeesti. Vittu. Onks mä tosiaan ostin uuden semmosen pokkarikameran, jolla nyt ollaan kuvattu, koska iPhone ei aina oo tarpeeksi hyvä, niin täällä on tullut ihan sikahyviä kuvia. Tuolta näytöksestä tuli niin mageita, niin mä nyt tässä editoin niitä. Julkaisen Instaan storya, vähän näitä. Sitten mä editoin yhteen kamppikseen matskuun ja lähetän sen esikatsaluun ja tällaista. Niin joo, tää on perus aina silleen, että vaikka on jossain ihanassa kaupungissa, niin harvoin ehtii sit kuitenkaan niin paljon tehdä siellä mitään tai tutustua paikkoihin, mutta onneksi meillä on tänäkin illalla varattuna oma ravintola, tai siis että mennään omalle dinnerille, niin sit päästään rauhassa taas olemaan ilman niinku työjuttujen. Mut joo, on ollut oikeasti ihan sikakivaa tähän asti ainakin, ja musta tuntuu aina, että on tosi vaikeaa vlogiin saada järkevästi niin kun selitettyä tarpeeksi asioita ja näin, ja varsinkin kun mä en oo pitkään aikaan vlogannut ainakaan niin kun tälleen, että niin kun koko ajan päivän mittaan puhutaan jotain ja on monta eri päivää, niin
mä oon vähän ruosteessa, että se on niin paljon helpompaa, kun tekee vaikka storeita tai jotain TikTokia, koska sä voit tehdä myöhemmin voiceoverin, ja storeissa sun ei tarvii selittää mitään, kun tässä pitää samalla aina muistaa selittää ja kuvaa, ja samalla tehdä TikTokia ja Reelsia ja Instagramiin. Nyt Anniina just lähettää mulle jotain videoa tosta lokaatiosta, että onks tää mun mieleen. Aika pimeetä, mut salamalla sais. Okei, toi on kyllä hieno toi rappu. Joo. Harmonious. Yeah. Totally agree. And it also really depends, because I was actually brunette, I think, 1 year ago. Yeah. So after, like... Especially when I think about, like, lipsticks, I think such, then of course you want it to look as good as you can. But you know, sometimes it just is what it is. Okei, nyt meillä alkaa kohta olemaan meikki valmiina. Siis tää on niin upea, tämmönen Hailey Bieber inspired. Ja tota, laitetaan vielä huuli punaa ja huulten rajauskynää. Ja sitten Anniina just tuli tänne kans. Se oli yrittämässä löytää yhtä ripsaria kamppikseen. Mä muistin, jos mä selitin sen, mun muiston oikeesti niin huono nykyään, että mä en niinku yhtään tiedä, mitä mä oon selittänyt mihinkin. Mutta ei löytynyt, niin nyt me ei päästä ehkä kuvaa sitten sitä kamppista tänään, mutta kuvataan tää Anni Ruutin mekko, ja siihen me tehtiin nyt tää look. Ei ihan sairaan hieno. Joo, ei vittu mitä siellä meni. Saksa muuten se on se kuva. Oikeesti. Siis mulla on itellä vielä iso kanta tää, joten ai jäi, koska siis mä en ikin saa kiinni pois. Siis... Okei, nyt lähtee ehkä. Nyt seuraava. Ainakin liikkuu. Yes. Tän illan ravintola on joku tämmönen ranskalainen, mitä mä en osaa lausua. Mä laittaa tän nimen tähän. Mä otin tota tunatartaria, sitten jonkun salden. Ja joo, mä luulen, että tää riittää, mut voi olla, että tilataan kyllä lisää. Oliks toi muka alkupala toi tuna? Okei, täällä on nyt tota tosi tärkeä dinneriaktiviteetti. Hei, toihan on ihan söpö. Eli Anniina, mä siis en ikinä jaksa käyttää koska mun tätä. Koska mä niin mä tykkään tästä. No hyvä. Mä en siis ikinä jaksa käyttää mitään deittiäppejä, koska mä en jaksa tai ehdi deittailla. Mut aina jos mä sit oon jossain reissussa, ja esimerkiksi Anniina lähtee huomenna päivällä kotiin, niin mä jään tänne yhden illan yksin, niin sit mä tajusin, että hitto, nää on just näitä hetkiä, kun voi mahdollisesti ehkä sitten hyödyntää ajan ja nähdä jotain, koska Suomessa mä en ikinä halua jaksa nähdä ketään, niin nyt Anniinalla on mun puhelin, niin se saa swipea ihan itekseen, että tästä näin voi lähettää mulle sitten laskun, että tää kuuluu sen työtehtäviin, matchaa mut jonkun kanssa, niin kato vaan, mitä käy. Huomenta! Oikeesti aurinko on palannut keskuuteemme. Siis ihan super ihanaa, että ei tää nyt vielä tässä aamupäivällä tehdä vähän asioita, koska Anniina lähtee, oliko se 3 sulle? Joo. Takas Suomeen. Meidän piti molempien alun perin siis torstaina, eli huomenna lähtee illalla, mutta ton lakon takia, kun eihän meillä vieläkään ole niinku mitään hajua, että esim. Tuleeko se mun alkuperäinen lento nyt lähtee vai ei. Ja niin kuin Anniinankin alkuperäinen lento, me ei saatu niitä siirrettyä, kun en mä tajunnut ottaa mitään flex-lippua, koska sille ei mulla ikinä käynyt tälleen. Ehkä mulla on sit vaan ollut hyvä tuuri, mutta silleen, että tuntuu, että aina niin kuin, kun on innoissaan jostain, ja tääkin oli meidän niin kuin ensimmäinen yhteinen työreissu, ihan sikakiva muut viikot näin, niin sit heti tulee kaiken maailman lakot ja säädöt, niin jouduttiin vähän sumpliin noiden lentojen kanssa, niin siksi nyt Anniina lähtee tänään, jotta se pääsee huomenna sen toiseen duuniin varmasti. Ja mulla, kun mä oon tämmönen elämänkoululainen, niin mua ei niinku haittaa, jos mä jään tänne jumiin. Vaikka loppuvuodeksi. Mitään jos ei odota. Niin, jep. Jos tänään illalla löytyy joku hyvä deitti, niin voin kyllä jäädä suoraan asuun. Jep. Mut nyt me ollaan menossa yhteen Oriben eventtiin. Siellä ne laittaa mun tukan ja... oh my god, mikä käy.
haisi ihan tietysti semmoiselta hiileltä. Joo, joo, ne paistaa jotain. Joo. Niin joo, ja sit mä jään tänne itekseni vähän kiertelee ja katon, jos sitten huomenna mun lento lähtee vai ei, mut joo. Mä just aamupalalla söin ihan hitosti kaikkea, mutta täällä olikin hyvä, koska ne aina sanoo jossain kutsussa, että pientä snacksia, mutta tämähän on ihan niinku kunnon aamupala. Täällä on tämmösiä eri pisteitä ja kohta mulla laitetaan tukka, mulla on täällä näin sitten 5 minuutin päästä aika. Yeah. The illustrator is like one of my things, and this is the beloved one. Voin sanoa, että tämä päivä ei mennyt kauhean nappiin, koska tuon Orbeen tapahtuman jälkeen mä ajattelin, että mä olisin mennyt kävelemään vähän keskustaan, vintage-kauppoihin, kun on niin hyvä sää ja kaikkea. Mutta mun siis mä olin lähes ovesta ulos, mutta nyt mä tajun, että mä selitän tässä 10 minuuttia, niin ehkä naapureitten ei tarvitse kuulee. Mutta niin, toi oli suunnitelma. Mut sit mä huomasin, että mulla oli tyyliin 2% akku jäljellä eikä laturiin mukana, niin sit mä tulin tähän huoneelle lataa puhelinta. Ja arvatkaa, kuka nukahti tyyliin 7 tunniksi sängylle. Mä olin niin väsynyt, koska mä oikeesti niinku tässä nämä aikaisemmat päivät, niin ei olla ja hirveästi ehditty nukkua. Mä ajattelin, että mulla olisi ollut aikaa niinku päivisiin olla koneella jonkun tunnin ja hoitaa asioita, mutta ei tässä ole oikein ehtinyt, joten sit mä oon aina iltaisin jäänyt 2-3 tuntia valvoa editoimaan kaikkea ja hoitaa semmosia juttuja, niin mä en oo nukkunut ihan hirveästi ja nyt sit heti varmaan, että se keho pystyi rentoutumaan, kun Annina lähti kotiin ja vaikka mä silleen koen, että mä pystyn ihan okosti nukkuu ja silleen niin kuin olla rennosti, kun on ihmisiä ympärillä, niin silti ihan sama, vaikka se olisi niin kuin mun sisko tai joku silleen oikeasti mun ihan läheisimmistä ystävistä tai perheestä, niin silti en mä pysty samalla tavalla ladata tavallaan itteeni, kun mä oon sosiaalisessa tilanteessa. Nyt mä ajattelin mennä 7-Eleveniin hakee mulle hodari, jota mä oon craivannut oikeasti niin kuin siis siitä asti, kun mä söin sitä Tukholmassa ensimmäistä kertaa ikinä, uutena vuotena, kännissä, baarin jälkeen. Ja se oli niin hyvää, että nyt kun täälläkin on 7-Eleven, niin on pakko hyödyntää. Oh my god, tää on elämää. Mä just tajusin tuossa, kun mä kävelin, että mä sanoin tässä vlogissa eilen, että joo, olisi käynyt jollain deitillä tänään, niin onneksi mä en jaksanut sopii mitään deittejä tällä päivällä, koska nyt kun olin näin väsynyt ja näin, niin tää on kyllä niinku ainoa, mikä tuntuu tällä hetkellä hyvältä. Ja oikeasti itsensä deittailu on vaan niin saakelin ihanaa, ja sit kun siihen tottuu, niin se on ihan sika vaikeeta jaksaa enää niinku, että olisi energiaa nähdä varsinkaan ketään tuntematonta. Niin jostain deittejä pestinä, senhän takia mä enikin käytä niitä, koska musta tuntuu ihan turhalta. Esimerkiksi mä laittaisin aikaa puhua ihan tuntemattoman kanssa, sitten edes tiedä tuleeko tapaa, sitten tiedä jos tapaa, että niinku klikkaako ja kaikkea tällaista. Niin, joo. Se on vaarallista, kun tulee liian mukavaksi olla vaan omassa seurassa. Mä oon herännyt tänään joskus 8:00 ja oon ehtinyt tässä aamulla hoitaa ihan hyvin asioita. Mä kävin muun muassa palauttaa ton Bootsin lähetyksen, eli tosiaan osa niistä tuotteista oli vaatelainoja ja osa mä sain sitten pitää, esimerkiksi tän ihanan Andiata takin ja ne Gunnin bootsit, noi hopeet housut sun muuta, joka on ihan sika kätsyy, koska mä en olisi mitenkään ehtinyt palauttaa tuota pakettia tän
mun tämän päivän gestuksen näytöksen jälkeen, koska mun siis lentoa Suomeen ei oo vieläkään peruttu, joten 99% todennäköisyydellä se tulee menee. Ja mä yritin jo eilen selvittää, että olisiko mä mitenkään voinut siirtää sitä myöhemmäksi, koska mua siis harmittaa niin paljon, että nyt kun mä joudun ottaa tämän alkuperäisen lennon, niin mä missaan Marimekon näytöksen, joka oli tyyliin se pääjuttu, tai se mitä mä ootin eniten, että mä pääsen näkemään, koska siis se näytös on kello 15 ja mun lento on myös kello 15. Niin, no can do, mutta onneksi meihin ainakin siihen gestukseen, koska se on 12. Eli nyt mä oon käynyt aamupalalla, pakannut kaikki mun tavarat hotellilla, vein puutsin, ja nyt mä meen palauttaa nopeasti nää HMP-korot. Oh my god, tässä on muuta kaunista. Kattokaa! Wow. Mä käyn palauttamassa nää HMP-kengät, jotka mä ostin paniikissa, koska nää ei ollutkaan hyvät. Kun mä löysin sit sieltä And Other Storiesista toiset, joita mä käytin. Ja ne mä pidän. Okei, nyt on kiire. Nyt on laukut pakattuna. Ja kello on 11.40. Vartti menee autolla ja tasalta pitäisi olla siellä joten. Sain tilattua taksin itselleni, mä opin, että täällä kun ei oo siis normi Uberin sun muuta, mutta täällä on semmonen Vigo-niminen appi, niin mä tilasin siellä. Okei, nyt ollaan laskeuduttu Helsinkiin ja siis pakko sanoa, että lento meni ihan sikasmuuttisti, ei yhtään huomannut, että täällä olisi joku lakko käynnissä. Ja sain laukun heti, päästiin portille heti. Tuossa yläkerrassa oli kyllä niinku kaikki kaupat kiinni ja täällä on niinku siis ihan kuollutta. Niin ei tässä varmaan ihan hirveästi ehkä muita lentoja, mitä nyt sitten tähän aikaan ainakaan tässä on. Mutta onneksi tämä ei vaikuttanut sitten tähän mun lentoon sen enempää, koska mä olin ihan varautunut, että okei, me päästään ehkä tänne päähän, mutta joudun jonottaa jotain 15 minuuttia tuntia kaikkia mun laukkuja, että joku kiinnittää ton koneen siihen lastaussiltaan ja kaikkea tällaista, niin meni tosi hyvin. Ja Iska on nyt tuolla yläkerrassa mä vastassa, niin mä menen sitten sinne ja sitten se heittää mut takaisin kotiin. Moi Pete! Miksi on tuolla se valo? Saanko tää joku toisen valon? Noin. Nyt mä ajattelin sanoa teille heippa ja lopettaa tämän kilometrin pitkän blogin. Siis mä en tiedä, että onko tässä ollut mitään järkevää matskua vai ei, koska mun mielestä on ihan sikavaikeeta kuvaa sille useammalta päivältä, koska joka kerta kun mä otan kameran esiin, niin mä oon unohtanut mitä mä oon jo selittänyt ja näin, niin toivottavasti pysyitte mukana, mutta samalla niin mä ajattelen, että parempi, että mä edes niin jotain yritän teille kuvaa nytte tällaisista hauskoistakin jutuista, koska sit mä saan edes jonkun videon ja itselleni myös muistoja ja näin. Niin joo, toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa jättää peukkuu ja kommenttia ja esimerkiksi mun podi, mä oon julkaissut jo podijakson, jossa mä kerron myös näistä maativiikoista enemmän ja näin, niin käykää kuuntelee se Spotifysta. Ja muuten niin nähdään taas seuraavan videon parissa, ei mitään hajua milloin se tulee, mutta luultavasti ehkä